Heipä hei. Tällä kertaa ollaan Sulkavalla. Täällä on oltu kerran aikaisemminkin, mutta silloin kaatosade pilas minun suunnitelmat. Jäi käymättä Salpalinjan rakentajien majoituskorsuissa, tai siis majoitustiloissa, parakeissa. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä löytämään niitä. Tämä tilannehan ei ole yhtään sen parempi kuin viime kerralla, että täällä on tämmöinen Saniainen, joka on minua tähän melkein kainaloon saakka. Että täällä on vähän kosteutta edelleenkin, mutta katsotaan kuinka meidän käy, löytyykö niitä parakkeja. Ja syy tähän parakkien etsimiseen on se, että sehän on kai semmoinen yleisparakki, jota on käytetty sodan aikana aika monessa paikassa. Sekä vankileireissä, näissä Salpalinjan rakennushommissa ja linnoitushommissa muutenkin. Ja parakkivaruskuntina. Niin kuin esimerkiksi Jukolan motti tuolla Rukajärven tiellä, kyllä. Ynnä muissa tällaisissa puolustusvoimain majoituskäytössä. Mennään eteenpäin. Tosiaan, tiehän tänne on vallan mielenkiintoinen tämmönen. Tää on niinku ajoittaa minun korkusta tää Saniainen. Mutta niin kuin näkyy, niin kiinnostus Salpalinjaa kohtaan on olemassa. Täällä nimittäin on kävelty. Eikä täällä varmaan hirveästi muuta näkemistä ole kuin Salpalinja tällä kyläpahasella. Siinä on kivirauni, jota on nähty kerran aikaisemmin. Mutta tässä kohti pitää ottaa kartta esille. Otetaan varmistaa suunta. No niin, ja sitten pienen lepikon ylityksen jälkeen. Niin katsokaa nyt, kun täällä on kulkenut muitakin. Eikä tarvi yksi olla, kyllä täällä on parma poikin. Tuossa on valtava kasa lohkottuu kiveä. Ja siinä on muuten jonkun näköinen rakennus. Mutta siis, mikä merkitys tuolla kivikasalla? Siinä on ollut joskus joku lato. Vai onko nämä niitä rakennuksia? On. Nämä on niitä rakennuksia, jo. Tässä on pihapiiri. Tää on navetta. Jännästi tehty kivistä ja betonipinta. Puolispäin pitäisi suunnata. Nyt ei ole muuten enää jälkiä. Onko joku käynyt tuossa? Tuossa paikalla. Nyt tarvii kartantaa siellä. Jatketaan kohta. Ja on tää sellaista maastoa, että jos ei yhtään tiedä minne on menossa, ei ehkä kannata lähteä. Ei mennä läpi päästä. Tuossa on varmaan tiereuna, mutta kun tulee kiviaita vastaan. No, siinä on ollut varmaan pelto joskus.
Pieni pyöreä kivilöitä on aseteltu polkujen varrelle. Meidän pitäisi olla minun mielestä silleen suht koht lähellä sitä paikkaa. Toinen peltosarka tulee. Niin ilmeisesti viimein tipahin oikealle tielle. Siellä näkyy peltikatto. Näkyy auton raat. Hetkinen useampikin. Mikäs se siellä? No, noitakin voidaan lähteä se katsoa, mitä ihmettä tuolla. Ei ole ainakaan tämän vuoden mallia. Tällä. Mistä sitä tutkailemisen aloittaisi? Ovi on niinku asunnossa. Lautaa ja rimaa. Puurappuset ollu. Voi vitallis, katsotaas miten tukko on meidän. Täällä on mitään semmonen... Kestääkö lattia? Täällä on tää semmonen vallan mielenkiintoinen tuoksu, josta minun hengityselimet ei nyt välttämättä niinku ihan älytsisti tykkää. Jo on mesta. En tiedä missä käytössä tämä on mahtanut olla joskus. Siellä on halkovarasta uuni. Tämä on vähän sama kuin tuo edellinen, mutta on peilikuva. Se on tuosta laudasta tehty kaksikerroksiset punkat. Nimittäin muuttaa näitä valotusasetuksia, niin saadaan parempaa kuvaa täältä. Mennään tuommoiseen isoon salliin seuraavaksi. No niin, jatketaan infrapunavalolla. Ja lauta, lankkua. Siinä on uuni. Onko tää ollut jonkun näköinen majoitussali? Hirmuisia pöllejä. Siellä on rivi naamanaulakoita. Joo. Penkit on aika tukevia, jos nuo alkuperäisiä, mitä tuossa on. Luojan kiitos, täällä on sen verran noita ovia ja ikkunoita auki, että en ihan tuu. Siinä on muuten jonkun vanha auton runko. Joo, siis tämmösen mitallis, miten hienossa kunnossa. Täältä ei pääse pitemmälle. En tiedä mitä peltisiä systeemiä tuossa. Värit, vihkot, sekalaiset, klemmarit. Olisiko haiskahtaisi joltain koulun tuolta. Pöydät sijoituu tuon vesivaraan ja koko katto taitaa olla tuon vesivaraajan varassa. Mutta joo, tää on kyllä mielenkiintoinen tämä auton runkokin. Ei mitään haju, ei ole merkintö, että mistä, mutta siis sehän on joko korjattu. Tai muuten sen näköinen, että se on tehtaalta tullut tänne.
se on aivan iskemättömän näköinen. Samanlainen kuin on jossakin 30-luvun Fordissa ja muissa jenkeissä. Siellä on jotakin. En tutki sitä enempää. Ruislyhteitä. Mennään ovet kiinni ja jatketaan tutkimista. Kumpas puolta tätä kannattaa tutkia? No kurkataan nyt ensin tänne. Täällä ei ole kun täällä ei ole kun ikkunaluukkuja. Siis nyt ollaan käyty niinku tuossa saakka ja se jatkuu ja jatkuu. Ja pohjan näkee tuosta, siis kivien päälle on perustettu. Kivet nurkissa ja sitten tietyin välein tuolla irti maasta. Täällä ei ole tänne enempää näkymistä. Sähköt muuten on tainnut tulla. Sen näköiset eristekoukut tuolla, tai kaapelikoukut tuolla seinissä. Tällä kertaa en sen tarkemmin kerro, että missä ollaan, koska vähän haiskahtaisi siltä, että teillä on yksityistä omaisuutta jonkun verran sisällä. Täällä ulkonakin, mutta ylättyä kuitenkin. Pitäisikö sitten vaikka tänne päin? Tuossa huoneessa käytiin äsken, siellä oli niitä puita ja punkkia. Tämä oli se ison salin puoli. Siinä on laudalla löytyy luukut kiinni. Tässä ovella ollaan käyty kääntymässä. Ehkä luulisin, kyllä. Tuolla näkyy se auton runko. Nyt siellä tulee vasta auton puskuri. Jollakin on ollut sulkasato. Ja ei tämän pitemmälle sitten jatkunutkaan. Tämä näytti, että tämä jatkuu paljon paljon pitemmälle. Mitäs meillä täällä? Katso, meinaa tulla päälle. Lämpäis kurkkaamassa. Tästä naulakosta on naamat hävinnyt. Meillä on perää. Auton ossa enemmän ja vähemmän. Ei täällä nyt hirveän pitkä aika viimeisessä on käyty tuosta laatikosta päätellen. Mutta 70-80-luvun autoja. Puutavaraa, pirusti. Tuolla on joku kömmeli. Komero. Toinen komero. Ja naamanaulakoita. Tämmönen joku kolo on katoa tehty niin kuin sitä varten, että lämpö siirtyy huoneesta toiseen. Siis tässä on tää tulisija. Sähköt on tullut. Mennyt. Onko mulla oikeasti sähköjä varten? Kyllä ne voittaa kaapelijuttuja olla. Niitä on nimittäin täällä katon rajassa enemmän ja vähemmän. Siinä on yksi huone, joka on
täynnä auton renkaita ja pakoputkia ja johtosarjoja ja penkkejä. Ja lattiat on täynnä auton renkaita ja kaikkea muuta jännää. Siinä on sellainen pieni huone, lauta ja tiskialta. Siinäkin on joku puusorvi, eikö olekin. Tuossa on tuo kara ja tuolla on sitten tuo moottoripuoli. No, tuonne ei pääse pitemmälle, siellä on katto puun alas. Tuossa olisi niin kuin ovi vielä johonkin, mutta sinne ei ole nyt mitään asiaa mennä. Meneekö se sitten sinne isoon salliin? Tämä on kyllä ihan romahtamispisteessä, mutta veikkaisin, että siinä on ollut tämän yksikön soppatykki. Kyllä, siis se olisi ihan loogista, että jos tuossa on ovi ja tässä on ollut keittiö. Noita vanhoja jyväsäkkejä. Fatser ja Kyhmos on toimittanut evästä. Ei nää voi olla siltä ajalta. Sitten on kauheasti sanomalehtiä. Tehossa. Yskän lääkepulloja. Alkaa. Jos kuva jatkuu, mutta ääni häviää, niin se johtuu siitä, että on semmoisessa paikassa, missä ei pitäisi olla. Me altistuneina. Saattaa alkaa ääni vähän sortamaan kohta. Mutta siellä on kiinteät kaapit ollut siinä ammuisista ajoista. Tuossakinhan on joku huone tuon seinän takana. Mutta mistä sinne on ollut käynti? Kiertänyt jostain tuon hellasysteemin ympäri. Ei sinne kyllä mitenkään pääse tuon romahtaneen kato ohi. Eikä ehkä yksi ole järkeä lähteäkään. Nyt on tämmönen iso huone, kohtalaisen ehjässä kunnossa. Meijerivoita on tuotu. Nämä pyykkinarut on kyllä sen näköistä tavaroa, että nämä on osannut olla täällä niin kuin tuo penkkikin, 40-luvulta. Jaa. Heteka, mallia teissä itse. Siis sinun verkko ja sen päällä paperi. Mutta tuo runko on varmaan tehty sille, että on sahattu täältä tavaraa. Aika jännä juttu sinällään. Sitä kuin putkakoppi. Siis ollaan niin kuin huoneessa sisäpuolella. Tuossa on lukko, jonka on voinut avata ulkopuolelta. Ja lukko lisäksi siinä on ollut ilmeisesti säppi vai salpa. Salpa. Onko se oikeasti jäähykoppi? Siis huone, joka on lukittu. Huone, joka on voitu lukita ulkopuolelle. Siis sinnehän on joku, jos sinne menee ilman avainta, lyö oveen kiinni, niin siellähän on. Joo. Tosiaan noita rullia kiertää täällä katorajassa ihan joka puolella. Että onko ne ollut sitten sähköpuhelin ynnä muita tämmöisiä juttuja. Tuossa oli muuten joku hylly vielä. Tähän kiertää ympäri tämän. Siis tässä on ollut keittiö. Voin lyödä vaikka melkein pääni pantiksi siitä. Ja tuolla näkyy se ovi, mikä veisi tuonne yhteen perähuoneeseen. Mutta ei siinä ole mitään asiaa tuohon. Kauheat nuo kattopalakit kaatunut päälle. Ja veikkaan, että tuo ovi vie nyt sinne isoon saliin, isoon huoneeseen. On muuten jytäkkää koivulankkuu tässä lautaa. Yhteishyvää Itä-Savoa.
58 vuoden lehti. Mutta joo. Miten täältä pääsi pois tuolta? Siis tällaiset tosi näpset puolipaneelit on täällä. Tääkin oikeesti niinku ihan täynnä tavaraa. Tuolla on jotain hienoja. Ootas nyt. Nyt kyllä pitää kurkata vielä tarkemmin. Täällähän on naisellinen kädenjälki iskenyt tuonne. Kahteen kaapioffeen. Missähän ihmeen käytössä tämä on ollut sit niinku todennäköisesti sodan jälkeen jossakin käytössä. Tätä auton ja traktorin ja koneossa on kyllä aivan tuhoton määrä täällä. Mutta onhan tämä niinku siihen näin hyvässä kunnossa, jos ottaa huomioon, että tämä on rakennettu. Luukut on tiukasti. Ikkunat taisi olla melkein kaikki tuolta säpäleille. Mulle tuli niinku semmonen etiäinen, että olisiko tässä voinut olla tilapäinen koulu joskus sitten. Siellä on vähän monttua tuolla alla. Oho. No nyt tulipesien alla on tuommoiset kivikasat. Ja olisiko tänne sitten ajatus ollut rakentaa kellaria tai jotakin muutakin. Mutta muita rakennuksia täällä ei kyllä satu silmiin. Mutta kaikkea muuta täällä kyllä sitten sattuu silmään. Voisi melkein sanoa, että jos katsoit tätä videoa vaan tuota Salpalinnan parakkien rakentajien näkökulmasta, niin nyt vaihtuu sitten niinku ihan tavaa urbeksia. Siellä olisi Datsun 100A aina. Tää tätä ympäristöä koittaa tiiralle. Onko täällä minkäännäköisiä huoltorakennuksia? Datsuni on mun ratsuni ollut siinä. En pääse risuille. Katso telineet ja kaikki. Mietin, että missä kohdalla näitä on tehty. Siis tässäkin on jonkunnäköistä muoviossaa jo. Onko tää niinku niitä viimeisiä 100-malleja. Kaivon rengas. Tuonne menee sitten niinku tiekoneura. Datsuni on talvirenkailla ajettu siihen. Mutta kun siellä oli muutakin. Siis tuossa näyttäisi ensimmäisenä oleva maamoottori. 2, 3. Nyt on 2-pyttynen. Tämä on varmaan venemoottori. Tämä vihreä. Ja sitten on 3 näitä. Mitä nämä nyt mahtaa ollakaan tyypiltään? Nämä ei lue porilaisia.
Siinä se lukee. Suomen moottoritehdas Vaasa. Fiskars Motofabrik. Yksi 949. 7/9. Tuossa se tyyppikilpi on. Hetkinen, tämähän on vähän erilainen. Vai onko se vaan, johtuuko se siitä, kun jo tässä? Ei, kun tämä on erilainen. Sitten on niittokone tai se, mitä siitä on jäljellä. Tuolla muuten näkyy hienosti tuo starttikampi. Eipä ole tuommoistakaan ennen ikinä kiinnittänyt huomioon. Aukeeko se vielä? Ei, se on ruostunut kiinni. Siinä on Tapilassa rannoitu kampi. Siellä on jonkun auton moderni moottori. Siellä näkyy olevan jakohiina koppa. Niin kuin siinäkin. Siis tämähän on tuota paikallisen ammattikoulun auto. Onko minä ajanut tällä kai? Herranjumala. Onko tämä sama auto? Voi vaikka olla. Ajatella, että tämä saattoi olla silloin uusi tai melkein uusi, kun tällä on käyty Porissa. Joo. Kyllä tämä kovasti vaikuttaa semmoiselle sille vehkeelle. Seuraava huolto, 470 jotakin tuhatta. Tuolla on lisää. Volvo voimapesä. Eikö ookki? Onhan tää nyt ihan selvästi. No siellä ainakin lukee Volvo. Ja nännimankka. Ollut joskus ilmeisesti valakeja. Sitten sen jälkeen vaihtanut väriksi sähkösininen ja tuommoisella häipyvällä hopealla vehty tuo katto. Tuossahan on tyyppikilpi itse asiassa. Löysin lokaisuojat. Paarma elä syö minun. Ja olisiko se sisällä oleva runko voinut olla tuota Volvon runko? Vaikkapa tämän. Siellä on ollut vetokoukkua ja tuuliohjaimet, ei aukeen luukut. Joo, tuo nyt. No, tölkki oli nyt sellainen näkymä, että siis, niinku, siis ihan varmasti on ajanut tuota autoa 80-90 vaihteessa. Joo, kaikkea sitä löytää, kun me täällä. Kattotelinekin on niinku semmoinen. Kyllähän tällä puskaparkkiretkelle lähtisi.
Mutta vilaks taas tuota parakkia vielä sen verran. Siis niinku tuolla oli katto pystyssä ensimmäiseen piippuun saakka. Sitten se katto on puonut alas lähes koko matkalta ja sitten tuolla aivan lopussa on vielä pikkupala. Pikkunen palaa kattoa ruodussa ja koko muu matka. Ja siellä töröttää vain piippuja. Mutta hyvin on hän kyllä säilynyt. Nyt jos lähtisi heti lähtökohtaisesti tuota polkua pitkin takaisinpäin, osuisi ehkä oikeaan kohtaan sitten. Mutta joo. Kaikkea kummallista sitä tätä metästä löytää. Tämä oli niin kuin huomattavasti isompi kuin mitä minä ajattelin. Mutta siis joo, kyllä kun tuon nyt kun on kävellyt läpi, niin kyllähän siitä moneksi on vankikopiksi. Tai siis sotavankileirin kopiksi, varusmiesten kopiksi, Salpaliinan rakentajien kopiksi. Kyllähän siellä yöt nukkuu pois poikkein. Ilmeisesti toimistotiloja ynnä muita oli siellä täällä päässä nämä ensimmäiset, veikataan näin. Tai sitten herrat upseerit on siellä ollut ja miehistö tuossa keskellä. Keittiöstä ei jäänyt mitään epäselvää, että missä se on ollut. Olisiko siellä ollut peräti keittäjä siellä yössä peräkammarissa, niin oli päästy taiteilemaan kaapiopiin. Mutta tällä ei ollut muuten edes maastokuvio. Ne on tämmöinen oranssi, ruskea sävyn. Tällainen paikka tällä kertaa. Katsotaan, mitä ihmettä satutaan löytämään seuraavaksi. Morjens!